Niin että periaatteessa kannattaisi ehkä käydä kokeilemaan, teettää uudet kierteet. Kyllä. Kyllä mä aloittaisin siitä. Täytyy pyörä saada kyytiin, mutta joo. Auton kyytiin. Oho, pitkän odotuksen jälkeen niin 5 viikkoa kuluu ja nyt mä oon saanut vihdoin pyörän takaisin. Käydään vähän testamassa, että miten tää laite toimii, osaaks mä ajaa. Tuolla taitaa olla poluja sen verran märkää vielä, että mitä mä tossa vähän kävin kattelemassa. Että ei huvita sinne lähteä, mutta jos jotain pientä lenkkiä muuten heittäis. Mulla on nyt uusi kiinnikekki tässä kypärä mikä tää nyt on nokassa, niin katsotaan miltä se näyttää myös. Ja sit mä vaihdoin vähän kamera-asetuksia. Eiköhän hypätä pyörän kyytiin. Meinas motivaatio loppuu. Ei saanut millään tähän kypäräkiinnikkeeseen kameraan kiinni, mutta nyt se on kiinni ja koitetaan päästä liikkeelle vihdoin. Toivottavasti sitä näkyy. Tää on vähän jännää nyt kun on taas kamera uudestaan eri tavalla kiinni. En mä tiedä onko sitä kiinnikekin väärinpäin, kun tää menee näin päin tää kamera, mutta anyways, lähdetään testaamaan. Kyllä se edittipöydään näkee millaista shittiä on suoltanut. Musaat täysillä ja menoks, kaunis on ilma. Ai että. Keulikohan tämmönen laite vielä? Ahaa. Kokeillaan uudestaan. En mä saa enää keulia. Vähän oli liian korkea satula. Ei ne niin jyrkät oo, mut alkaa jännittämään, kun ei oo pitkä aika ollut pyörän liikkeellä. Näin se poistuu. Näin se poistuu se jännitys. Oho. Mites tonne pääsee? Satula alas ja tätä reittiä. Piti välttää näitä kurapolkuja. Mut hei, yhdet rappuset on saatava. Oli aika pitkät. Pitkät rappuset. No, satula alas ja menoks. Oho. Miten miehen käy? Oh. Ei ollutkaan niin yksinkertaiset kuvitteli. Ei kai siinä. Rohkeet, selvi. Kato kettu. Hello. Kuvittelee, että toi poli olisi löysällä. Kun tottu siihen, että se löystyy, niin sit on koko ajan semmonen pelko perseessä, että se löystyy. Mun täytyy pienen lenkin jälkeen kertoa, että mikä homma tässä oli, kun istahdetaan keittiö ihmettelemään portaita. Koulukadun vastapäitä ole. Nää näytti ihan okolta. Nää on vaan pahoin, kun nää tulee tonne kävelytielle. Niin. Jos joku tuot sattuu silloin just tulemaan, niin
Siinä on kolariainekset ilmassa. Eiköhän jatketa. Vois käydä kakolakin portaat ajamassa. 9 kilsaa kohta tulee täyteen, pari palkki mennyt. Tonnekko menis tonne toisella puolella. Tietää. Joo. Tästä näin. Sit mäkeä ylös. Nyt ollaan huipulla. Tai Kakola mäen päällä. Otetaan ne pidemmät portaat. Tuolla oli yhdet toiset toiseen puoleen portsaa, mutta toi oli vähän turha vaikea näköiset. Ne ei jatkunut suoraan mihinkään. Aika kiemuraiset. Mistäköhän tää pääsee? Mä nää vedän. Ois tuolla ollut ne toisetkin. Mut. Noi funikulaari portaat. Penkki alas ja menoksi. Toivottavasti kukaan ei tuu vastaan. Siellä on joku kävelemässä. Tossakin on joku pieni polkunpätkä. No joo, nää on aika loivat. Aha. Joo. Pitäisikö vetää noihin portaisiin suoraan? Tuo missä on vaan ollut. Isä Malmi kebappi sai alkuunsa. Nää mä oon halunnut vetääkin. Satula alhaalla. Vittu, en mä pääses tästä näin tuohon. Voi hitto. Ei voi vetää kävelijä koiran kanssa. Siellä on alle. Tän voi. Todennäkö. Riidellä enää. Vähän huomaa, että toi painoni vähän huonosti siirtyy. Olisi pitänyt enemmän siirrellä painoa edes ja taakse, mutta tästä lähtee reenaamaan. Oli kalamiehiäkin tuolla noin kalastelemassa. Ja. Kai sitä täytyy suunnata keula kohti kotiin pikkuhiljaa. 11 kilsaa mittarissa ja siitä rattaa. Ei kauhean pitkä lenkki. On vielä tullut kerrytetty. Tästä kameran kulma on ollut sen verran hyvä, että näissä pätkissä näkyy jotain. Toivotan parasta. Enkä tiedä, että paljonko GoPro-sakkuu vielä jäljellä, mutta ei se mitään. Lenkillä kumminkin. Komiat maisemat. Hieno tehty tästä satama-alueen paikasta. Tohon taitaa tulla vesi. Joo. On tää vähän työmaata silti. Ja pyöriä. Nehän meitä kiinnostaa. Jos ei mikään muu. 420. Nyt on hyvä olla. Joo. Paljon tätä on viety eteenpäin.
Mut on tää työmaakin kestänyt jo jonkun aikaa täällä päin. Mennäänkö tuleeks bussi päälle? Ei tuo. Tuolta ylhäältä, mistä toi keltainen Baku tulee, niin tuolta pääsee myös samalta, vaan itse asiassa mennään tänne. Mä olen jäänyt bussi alle. Niin, täältä lähtee semmonen paluun tynkä. Se tulee kans tonne tohon Ruissalon sillalle. Mä oon ajanut se kerran toistepäin. Nyt ajetaan se näin päin. Jos mä muistan, että mistä se lähti. Se on jostain tästä reunasta. Tästä. Paha. On vähän kurraane. Pienimuotoinen virhettä. Pyörä ihan paskanen tän jälkeen. Mikä ihmeellinen. Hei, kyllä hauskaakin täytyy pitää. Oikealle. Sit vasemmalle. En tiedä saaks täältä ajaa läpi. Pitää ainakaan auton kanssa pääse läpi mihinkään. Mut pyörää pääsee. No, meillä onkin pyörä alla. Hyvä huomio. Joo. Pykälä alaspäin. 15 kilsaa plakkaris alkaa ole. On kyllä ollut ikävä. Näitä kelejä. Tää nyt aikaa kertaa kun tämmösen pyörään poljen näitä kelejä, mutta tätä fiilistä minkä tästä saa. Nyt kun vähän kävi noit rappusia ajelemassa näin, niin aika nätti ekaa kertaa. Tai no ei ihan ekaa kertaa, mutta en oo kyllä aikaisemmin noin monia rappusia ajanut. Et silleen. Tää on ihan kiva tämmönen maisemareitti. Tuntuu, että ois kaukana keskustasta tai kaupungin vilskeestä, vaikka ei oo niin kauhean kaukana. Tää tulee tohon Jyrkkälään. Niin. Täällä joku saattaa asua. Näyttää vähän siltä. Vanhoja kartanoita. Joo. Tosta lähtee yksi polku tonne noin Jyrkkälään. Se on ihan kiva. Mä vetäisin se tossa silloin viime vuoden loppuvuodesta. Oli ihan jees näin. Tuli mieleen, että kun täällä näitä polkuja kumminkin on, että pääsee vähän tonne metsän siimekseen seikkailemaan. Kyllä, jatketaan kohta. Täältä vielä metsäsiimekseen. Tää on tämmönen pientä kuntoilua, herättelyä meikäläisellä. Ollut viimeiset 2-3 viikkoa, niin vähän hakemista. Salitreenit on jäänyt ja vaihdoin saliin ja pyörä lähti huoltoon ja aika vähän siellä oli jäänyt on jäänyt viime aikoina toi liikuntaa. Koittanut sit kävellä ja käydä juoksemassa. Ja sit on tullut
tehty kaiken näköistä. Sitä puu kaatunut. Kämppii lisää. Metsää sileeksi ja kämppii lisää. Joo, vaihdoin salijäsenyyden PTV-kymille. Se ei ollutkaan niin helppoa etänä, niin jouduin sit odottaa sinne arkipäivään ja siihen, että siellä on respa paikalla. Mut sain se hoidettu. Löysin e-passin rahat. Ja nyt pääsen sit maanantai käymään siellä reenaamassa. Se on kyllä jees. Kun sain pyöränkin takas, niin... Mut hei, kysymys kuuluu, että mitä mun pyörälle kävi? Mäpä kerron teille. Eli siitä on nyt 5 viikkoa aikaa, kun multa irtosi kesken ajon tämmönen polinkampi. Tää on nyt uusi polinkampi. Mulla on 2 polinkampea tossa noin. Ne ei ollut ehtinyt vaihtaa näitä ja mä sanoin, että ne oli kiinnittänyt tämän vanhan polinkammin ja kirjoitti tähän lappuun, että kun sain tän huoltokuitin, niin erikoista kampi, laitoin kammen nyt kiinni kovilla momenteilla ja ulosvetäjän väliin lukitte, että pitäisi kyllä pysyä paikallaan nyt. Uudet kammet tilattu ja vaihdetaan ne takuna, kun saadaan tänne. Eli kammet meni takuuseen. Ensihuolto, mä pistin siihen siitä ensihuollon plus raportti, sain siitä 300 km, 300 kilometrin ensihuollon ja sitten siihen tuli raportti päälle. Se maksoi semmoisen 100 ja siitä siinä oli alennus miinus 20 pinnaa, niin 79 ja 20 eli ensihuolto ja sitten takuhuoltoon meni toi kampi. Ja se minkä takia se kampi ei välttämättä enää pysy, jos se kerran irtoaa ajossa, on tämä, kun täällä sisällä on nämä hampaat. Niin jos sä polkaset väärin ja se kampi lähtee irti ajossa, niin nämä hampaat menee piloille. Ja vaikka sä laittaisit lukitetta tähän ulosvetäjään, tähän mutteriin, niin ne ei enää pysy. Nämä on tosi pehmeät nämä sisällä olevat hampaat, mitkä tulee tässä mun Highbike Ultra Lysissä, niin siihen moottoriakseli ympärille. Se on tommonen piikikäs se akseli. Niin jos nämä menee rikki, niin tää ei enää pysy siinä se polinkampi. Mut joo, nyt mulla on uudet kammet. Mä voin vaihtaa ne joskus, jos on tarvetta. Ja varmasti on jossain vaiheessa tarvetta. Muuten pyörä toimi hyvin. Nyt tuli ajettu pieni lenkki 23 kilsaa ja ei niinku mitään moitittavaa. Tosi hyvä fiilis ja rappusia laskettu ja sen semmoista. Muutenkin tässä huollossa, niin siinä oli mittarilukema oli silloin 561 ketjut 0,55 venymällä, mikä on mun mielestä hassua, koska edelliset ketjut meni jo, no ne ensimmäiset pyörän ketjut, mitkä tässä oli, kun tuli tehtaat, ne meni 50 kilsan kohdalla poikki. Mä ostin vahvistetut ketjut ja niillä on nyt sitten ajettu joku, mitä niin nyt olisi, yli 500 kilsaa näillä ketjuilla. Ja täällä on jo venymä, on 0,55 ja sehän tarkoittaa tämän paperin mukaan sitä, että se on välttävä. Eli sitten tää lukee täällä paperissa, että kun toi venymä ylittää ton yli 0,7, niin sit se on vaihdettava. Eli ketjutkin alkaa taas olla pikkuhiljaa vaihtokunnossa. Sitten oli kiakot, pinnat kiristetty, kiakot rihdattu. Pinnat oli tosi löysällä, eli hyvä sauma ensihuolto. Jarrut OK, puhdistettu ja keskitetty. Vaihteet OK, pieni hienosääntö. Ohjelmisto OK, ei vikoja. Semmonen. Eli selvittiin halvalla. Vika oli näissä kammissa tässä pyörässä, niin näissä polin kammissa ne hajos tyyliin, kun irtos ajossa, niin nämä sisäosa tai nämä sisähampaat täällä näin hajosi. Semmoista. Ei mitään ihmeellistä.
Nyt taas pääsee polkemaan. Seuraavaksi täytyy sit mennä jo vähän kattelemaan tonne pyöräparkkeihin ja tämmöstä. Kiva jos katsoit videon tänne asti ja me palataan seuraavalla videolla. Se on moro.